Mutta mitä sitten lakosta ajatellaan kansalaisten parissa? Kysyimme mielipiteitä. Minkälaisia ajatuksia tämä lakko sinussa herättää? No mun mielestä lakko on ihan oikeutettu, että hoitajille pitää saada parempaa palkkaa ja parempia työoloja ja muutenkin arvostusta lisätä. Ihan on oikeutettu lakko. Miten sinä suhtaudut tähän lakkoon? No siis mun mielestä on ihan ansaittu, että täällä niin kuin hoitoala on palkkakuopassa ollut kauan. Ihan hyvä. Olkoon vaan lakossa. Minä menen taas lääkärille tuonne ortopedille, se on siellä. Joo, mä suhtaudun ihan myönteisesti, että he ovat kyllä niin arvokasta työtä tekevät ja niin pienellä palkalla, että kyllä ihan sydämestäni kannatan tätä asiaa. No, on heillä oikeus mennä lakkoon ja kyllähän ne ansaitsevatkin sen. Helpompi olisi, jos ne saisivat vaan sen korvauksen nyt heti ilman lakkoa tietysti, mutta jos ei käy, niin ei käy. Kyllähän se ristiriitaista on, että nythän nämä siirtyy sitten sinne, nämä hoitojaksot, kun nämä on muutenkin jäänyt jo tämän koronan varjoon nämä tämmöiset ei-kiireelliset hoidot. Niin, oletko sinä huolestunut tästä tilanteesta, kun hoidot siirtyy jälleen eteenpäin tämän takia? Totta kai sitä aina huolestuu tämmöisestä asiasta. Kyllä mä oon huolestunut, että niin paljon on ulkomaisia hoitajia tulee. Ja mulla on tosiaan kaksi tytärtä itsekin hoitajia ja olen niin kuin seurannut tätä tilannetta monta vuotta ja ollut huolestunut tästä hoitajien tilanteesta. On se vakava, mutta mun mielestä hoitajat on niin pitkään jo puhuneet tästä aiheesta ja koskaan ei kuitenkaan mitään tapahdu. Et siltikin vaikka tämä niinku aiheuttaa niinku tietenkin pulaa hoitajista sit työpaikoille tuolla sairaalassa, niin silti mä oon sitä mieltä, että lakko on oikeutettu. On se vähän huolestuttava, mutta toivottavasti kaikki järjestyy. Emme muuta osa sanoa. Niin kiistan aiheena ovat olleet muun muassa palkkaus ja työolot nämä etunenässä. Niin onko sinulla näkemystä, että mikä tähän tilanteeseen nyt toisi sitten jonkinlaisen ratkaisun? Ehkä se vähän auttaa, jos ne lakkoilee. Se on vaikea sanoa, en minä osaa sanoa. No mun mielestä hoitoalan palkkoja tulee nostaa ihan merkittävästi, että työ on raskasta ja vaativaa. Ja... No 5% kaikille hoitajille palkkaa lisää. Se on minun mielestä kohtuullinen. No, tulee vähän semmoinen mieleen, että onkohan nämä heidän työolot ja palkkaus jäänyt jossakin vaiheessa vähän niin kuin jälkeen? No se, että oikeasti suunnattaisiin enemmän sitä rahaa sinne, että käytettäisiin perusterveydenhuoltoon ja kaikkien muuhunkin terveydenhuoltoon enemmän verovaroja. Että näin mä näkisin sen, että se on vaan pakko antaa enemmän rahaa sinne, jotta ne palvelut toimii tulevaisuudessakin meille. Helsingin ja Uudenmaan sairaanhoitopiirissä perutaan parhaillaan kiireettömiä hoitoja. Yli 80 leikkaussalia suljetaan. HUSin johtajaylilääkäri on huolissaan potilasturvallisuudesta. Aamulla tehtiin päätös, että HUS siirtyy päivystysvalmiuteen. Hoidamme käytännössä vain päivystyspotilaita, kuten öisin, viikonloppuisin. Kiireettömät leikkaukset, hoidot, poliklinikkavastaukset, vastaanotot on pantu peruutukseen huomisaamusta alkaen. Suuri huoli on siitä, että potilasturvallisuutta ei pystytä enää huomisaamun jälkeen takaamaan. No jos ajatellaan vaikka HUSin leikkaussaleja, ja pystytkö sitten sanomaan esimerkin, että kuinka moni niistä laitetaan nyt säppiin? 82 leikkaussalia joudutaan sulkemaan, eli se on noin 60% reilu kokonaisuudesta. Tuossa jo mainitsitkin, että minkä tyyppisiä hoitoja nyt perutaan, mutta minkälaisiin vammoihin tai hoitoihin niin nyt ei sitten pääse? Pystytkö sanomaan siitä jo ihan konkreettisia esimerkkejä? No, jos tuosta nyt sattuisi joku autokolari, missä kolme loukkaantuu, niin yhtä vaan pystytään hoitamaan kerrallaan. Että se on hyvin poikkeuksellista. Suuronnettomuuksia ei pystytä tällä resurssilla, mikä sieltä on hoitajajärjestöltä tarjottu pyynnöistä huolimatta, niin ei pystytä hoitamaan. Minkälaiset on niitä lievimpiä ja vakavampia tapauksia, joita nyt sitten joudutaan siirtämään?
No niillä resursseilla, mitä on käytettävissä, niin hoidetaan potilaita lääketieteellisessä kiireellisyysjärjestyksessä. Mutta kyllä nyt jo on tiedossa, että sydänleikkauksia jää tekemättä, neurokirurgisia leikkauksia jää tekemättä. Elinsiirtoja ei kyetä todennäköisesti tekemään. Syöpähoitoja antamaan, syöpäleikkauksia ei tehdä. Siinä on aika pitkä lista vakavaa. Silmävammoja ei kyetä hoitamaan normaalisti. Pitkä vakava lista. MTV Uutiset Live kertoo päivän tärkeimmät uutiset ja puheenaiheet osoitteessa mtv.fi/uutiset.